Joo, rakas Jeesus, auta minua ja Herra, pidä kaikki lihallisuus poikessa tästä kaikki, mitä sinä olet Herra mulle antanut ja mistä sinä olet puhunut minulle. Ja anna tuua mitään, mikä tulee minun omasta lihasta, vaan Herra se, mitä sinä haluat, että tänä päivänä täällä puhutaan. Herra, jää siunaamaan. Aamen. Ja aloitetaan Raamatun paikalla Matteuksen evankeliumista. Ja seitsemäs luku ja 19 jakeesta eteenpäin. Ja se kuuluu näin. Jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, hakataan pois ja heitetään tuleen. Hedelmistä te siis tunnette heidät. Ei jokainen, joka sanoo minulle Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Monet sanovat minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimessä profeetoineet, sinun nimessäni ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimessäsi tehneet paljon voimatekoja. Silloin minä sanon heille, minä en ole koskaan tuntenut teitä. Menkää pois minun luotani, te laittomuuden tekijät. Ja tämä Raamatun paikka lähti minulle henkilökohtaisesti elämään jo ehkä vuosi sitten, se nousi täältä. Ja minä mietin sitä, että mitä tarkoittaa se, että ei jokainen, joka sanoo Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee taivaallisen isäni tahdon. Ja minua rupesi pelottamaan se, että olenko minä yksi niistä, jotka sinä päivänä, kun tulee se hetki, että joko poistutaan tästä maailmanajasta, tai saammeko olla etuoikeutettuja, että ollaanko tempauksessa mukana, jolloin Herra hakee omansa pois. Mitä tapahtuu? Olenko siinä mukana silloin, kun ylöstempaaminen tapahtuu ja huomaankin, että minä en ollutkaan mukana siinä. Ja se pisti minua miettimään ja tekemään semmoisia valintoja omassa uskon elämässäni. Minun uskon elämä oli alakuun, tai sieltä mistä minä tulin, niin se oli semmoinen, vähän niin kuin ajattelin näin, että kun vaan tietää, että Jeesus on olemassa ja uskoo Jeesukseen, että Jeesus on olemassa, omalla päässään saattoi tunnustaa jollekin, että kyllä Jumala on olemassa, mutta Jeesuksesta ei puhunut mitään. Ja sitten tuli se uskontulohetki, jolloin oli valittava tie, mitä lähdet kulkemaan. Ja silloin tuli Jeesus minun elämään, minun Herraksi. Ja Herra, no nyt minä kyllä valehtelin tuossa äsken, että se on vuoden. Niin tässä tämähän on 2 vuotta puhunut mulle tämä sama Raamatun paikka, kun silloin oli 2014 ja silloin ajoin vielä rekka-autoa tuonne pohjoiseen, niin siellä jo tuli se, että mitä tarkoittaa se, että ei jokainen, joka sanoo Herra. Ja minä ajattelin, että miten minä voisin tehdä paremmin. Ja rupesin helposti jo niin kuin lihassa miettimään, että no mikä se on, että jotain kai tässä pitää tehdä. Että minä en saa tehdä sitä, minä en saa tehdä tätä. Ja minusta tuntuu, että minä joudun luopumaan elämässä paljon monista asioista. Mutta Herra ihmeellisellä, sanotaanko Herran Jumalan armosta, Herra, kun kyseli häneltä, mitä sinä Herra haluat, että minä teen, mitä sinä haluat, että miten minä elän ja oon ja miten minä pääsen siihen mukaan, sitten iankaikkiseen elämään, että ei tarvii kääntyä häpeissään pois Jeesuksen edestä, että mä en kelvannutkaan sinne. Niin Herra rupesi opettamaan siitä, että ja tänään haluan teille kertoa siitä, että mikä on pelastuksen tie. Ja aloitetaan apostolien teoista ja luvusta 16. Ja tässä oli Paavali ja Silas oli vankilassa. Ja nämä oli vangittuna Jeesuksen julistamisen, nimen julistamisen tähden, evankeliumin viemistä tähden. Ja se oli hyvin rankasti vartioitu vankila. Ja sitten siellä tuli maanjäristys,
Vankilan perustukset järkkyivät ja samassa aukesivat kaikkien kahleet. Eli vangit oli vapaana. Ja vartija kahtoi, että voi hyvänen aika, että nyt hänelle käy huonosti, jos nämä kaikki karkaat. Hän ei maha tälle tilanteelle mitään. Jolloin Paavali, jolloin oli tämä vartija meinasi, että hän kaatuu miekkaan, eli tappaa itsensä. Niin Paavali huusi hänelle, että älä tee itsellesi mitään pahaa, me kaikki olemme täällä. Vartija pyysi valoa, ryntäsi sisään ja heittäytyi vavisten Paavalin ja Silaksen eteen. Hän vei meidät ulos ja sanoi, herrat, mitä minun pitää tehdä, että pelastuisin? He vastasivat, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut, sinä ja sinun perhekuntasi. Ja he puhuivat Jumalan sanan hänelle ja kaikille, jotka olivat hänen kodissaan. Hän otti heidät mukaansa samalla yön tunnilla ja pesi heidän haavansa. Hänet ja hänen kaikkien omaisensa kastettiin heti. Sitten hän vei heidät kotiinsa, tarjosi heille aterian ja riemuitsi siitä, että hän oli koko perheensä kanssa tullut Jumalaan uskoaksi. Ja sitten mennään kirjeen roomalaisille, mitä sanotaan täällä. Luvussa 10 jakeesta 9 eteenpäin. Jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Sanohan Raamattu, ei yksikään, joka häneen uskoo, joudu häpeään. Ja jakeessa 13, sillä jokainen, joka huuttaa avuksi Herran nimeen, pelastuu. Kaikki eivät kuitenkaan olleet kuuliaisia evankeliumille. Jesaja sanoikin, Herra, kuka uskoo meidän saarnamme? Usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Mutta minä kysyn, eivätkö he ole kuulleet? Varmasti he ovat. Heidän äänensä on kantautunut kaikkiin maihin ja heidän sanansa maailman ääriin asti. Eli tässä hyvin yksiselitteisesti kerrotaan siitä se, mikä on avain sille, että päästään Jumalan valtakuntaan. Miten päästään iankaikkiseen elämään? Eli se lähtee ihan siitä, että kun Jumalan sana rupeaa puhuttelemaan ihmistä, hän joutuu pienelle paikalle siinä ja tekee valinnan, että se on semmoinen tahtopäätös, minkä ihminen joutuu tekemään itse. Jeesus ei tule väkisin sydämeen, vaan se, meidän täytyy aukaista ovi hänelle, että hän pääsee, mitenkä Raamatussa sanoo, että pääsee aterioimaan meidän kanssa. Ja sen jälkeen, kun on Jeesus päästetty sisälle ja annetaan itsemme hänelle uhrina siitä, että ja pyydetään, että Herra, pidä minut, ota minut kokonaisuudessaan sinun käsivarsille. Tee Herra sitä minusta, se mitä sinä haluat minun olevan. Ei sitä, mitä minä itse haluan olevan. Vaan pitää antaa aikaa sille, että Jumala rupeaa puhumaan. Ja se, että niin kuin täällä sanottiin, että usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Eli ainut väylä Jumalan sanan on Raamattu. On ehdottoman tärkeää, varsinkin tässä ajassa, kun eletään, että on eksytyksiä tulle ja on erittäin vaikeat ajat varmasti tulossa, niin jos ei lue Raamattua, niin eksyy. Raamattu on karttakirja ikuiseen elämään. Helposti uusilla uskovilla tulee se olo, että tai vanhoillakin, että on vaikea luopua jostain asiasta tai jos Jumalan sana tuntuu pahalta tai se tuntuu ikävältä lukea, niin silloin kannattaa mennä Herran eteen ja Herra pyytää apua, että Herra, minkä takia minun sydän on näin kaukana tästä Jumalan sanasta, miksi minä en pääse niin kuin, että miksi minusta tuntuu pahalta tämä, että onko tämä sinusta vai mistä tämä on, ja Herra rupeaa sen jälkeen opettamaan sinua. Minulle on ollut itselle henkilökohtaisesti ihan tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä on, että kun mä tulin uskoon, niin vielä siinä ekana tahtopäätösiltana luettelin niitä, että mistä mä en tule Jeesuksen takia luopumaan. Ja minulla oli tupakka yksi, sitä sanoin vielä ihan, että en varmasti tule sitä jättämään, että sitä on jo kokeiltu, että se ei minulta jää.
No siitä meni yksi kuukausi, niin tupakki jäi. Ja tänä päivänä niin siitä jouduin taistelemaan, että kaikki ei tule niin kuin Manulle illallinen. Vaan se oli taistelu jo 2 viikkoa, maanpäällistä helvettiä siitä, että, mutta kiittäen menin siinä eteenpäin, kun Raamatussa lukee, että ottakaa vastaan kaikki kiittäen. Että kun oli oikein kovat vieroitusoireet ja tuntui, että en ole enää kehossa, niin siellä kun siinä kysyy semmoista tietynlaista sisua, ruveta huutamaan, että kiitos Jeesus. Mutta sitten tuli semmoinen apu siihen, että huua vaan kiitoksen kanssa, että vaikka se miten tuntuu pahalta, niin huua se kiitoksen kanssa. Sitä itsehän sä oot tähän orjuutta itse ajanut. Niin itse sun pitää siitä silleen tehdä se päätöskin. Ja se kun oli sitten taisteltu, niin Herra vapautti täysin. Ja kiitos Herralle, että tänä päivänä en muista, mitä tupakka on. Kyllä se niin kun sillä tavalla haisee ouvolle, mutta mä en voi sisäistää sitä hajua, mikä se oli silloin ennen, miten se tuoksui hyvällä. Ja totta kai sitten, kun on lihassaan kaikkia muitakin riippuvaisuuksia, että oli seksiriippuvaisuutta ja muuta tämmöistä, niin ne ei samana päivänä jäänyt pois ne. Mutta tänä päivänä on yli 2 vuotta saanut olla vapaa niistä. Että se on niin kun Jumalan armoa sekin. Ja joka päivä joudun menemään ristin juurelle, aloittamaan päivän sillä, että Herra, kuoleta minun lihan halut, minä haluan elää Herra sinulle. Ja minä olen huomannut sen, että päivät ei välttämättä ole niin kuin helppoja, mutta ja synnittömäksi minua ei tule, eikä tule kenestäkään ihmisestä, me kaikki ollaan syntisiä. Mutta se, että kun me huomataan, että me ollaan eksytty syntiin, niin meidän olisi syytä ruveta tekemään parannusta. Ja jos mennään Luukkaan evankeliumiin, mikä on minua tällä viikolla puhutellut hyvin paljon, ja siitä, että nykypäivänä on paljon julistajia, mitkä julistaa siitä ilosanomaa Jeesuksesta, mikä pelastaa. Ja julistetaan silleen, että kun otat Jeesuksen sydämeen, niin se riittää. Sitten mennään, ihan niin kuin äiti sanoi äskeisessä puheenvuorossa, että se on joka päivä taistelua. Hebrealaiskirjeessä sanotaan, että oletteko te verille asti taistelleet syntiä vastaan. Synti on ainut, mikä pitää erossa meidät Jumalasta. Jos me olisimme synnittömiä, niin me osattaisiin koko ajan. Me eletään sitten siellä joskus siellä, kun me tästä majasta lähdemme, niin sitten me eletään hengessä. Ja siellä ei ole syntiä. Mutta niin pitkään, kun me taistellaan tässä lihassa eletään, niin meidän pitää taistella sitä syntiä vastaan. Ja silloin, kun tuli tämä Johannes Kastaja, tuli ennen Jeesusta, tai aloitti työn ennen Jeesusta, niin Luukkaan evankeliumissa 3. luvussa ja 3. jakeessakin sanotaan näin, että hän vaelsi kaikkialla Jordanin ympäristössä ja saarnasi parannuksen kastetta syntien anteeksi saamiseksi, niin kuin on kirjoitettu profeetta Jesajan sanojen kirjassa. Huutavan ääni kuuluu erämaassa, valmistakaa Herralle tie, tehkää polut hänelle tasaisiksi. Niin ajatelkeepa sitä, että jo Johannes tuli ja saarnasi parannusta. Jeesus sanoi, että tehkää parannus. Jumalan valtakunta on tullut lähellä. Jeesus ei sanonut, että ottakee minut vastaan ja sen jälkeen eläkää kuin pellossa. Vaan Jeesus sanoi hänen seuraamisestaan seuraavalla tavalla, ja se on Luukas 9 ja jakeesta 23 eteenpäin. Jeesus sanoi kaikille, jos joku tahtoo kulkea minun jäljessäni, hän kieltäköön itsensä, ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Huomioikaa joka päivä. Tämä ei tarkoita sitä, että kerran viikossa sunnuntaisin, vaan joka päivä mentävä Herra eteen. Sillä se, joka tahtoo pelastaa elämänsä, kadottaa sen. Mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, pelastaa sen.
Mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omakseen koko maailman, mutta saattaisi itsensä tuhoon ja turmioon? Joka häpeää minun sanojani, sitä ihmisen poika häpeää, kun hän tulee kirkkaudessaan ja isän ja pyhien enkelien kirkkaudessa. Totisesti minä sanon teille, tässä seisovien joukossa on muutama, jotka eivät maista kuolemaa ennen kuin näkevät Jumalan valtakunnan. Ja tämä on lihassaan, lihassa ollessa, jos annetaan paljon lihan vaikuttaa meissä, niin on vaikea ymmärtää sitä, että mitä on Jeesuksen seuraaminen. Meidän oma liha ei kykene seuraamaan Jeesusta. Ja sekin asia, jos me huomataan, että meidän on tehtävä jostakin asiasta parannus, niin älkää menkö siinä lukkoon, miten minä tästä selviän, vaan kaikki asiat pitää viedä ristin juurelle, aivan kaikki. Ei voi ajatella sille, että minä en nyt kelpaa, kun minä en pysty sitä sääntöä noudattamaan. Kun Jeesus on antanut meille tärkeimmän käskyn, että rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi, kaikesta mielestäsi. Ja sitä kautta, kun me opitaan rakastamaan Jumalaa ja meillä on halu lähteä elämään Jumalan tahdon mukaisesti, niin Herra opettaa. Niin kuin hän psalmissa 32 sanoo, mikä puhutteli minua todella paljon silloin, kun tulin uskoon sinä kesänä 2014, niin täällä sanotaan näin, että 8. jakeesta, että minä opetan sinua, sanoo Herra, ja osoitan sinulle tien, jota sinun tulee vaeltaa. Minä neuvon sinua, minun silmäni valvoo sinua. Älkää olko niin kuin järjettömät hevoset ja muulit, kuolaimilla ja ohjaksilla valjastettuina niitä hillittävä, muuten ne eivät pysy lähelläsi. Jumalattomalla on monta tuskaa, mutta joka Herraan turvaa, häntä ympäröi armo. Iloitkaa ja riemuitkaa Herrassa vanhuskaat, kohottakaa riemuhuuto kaikki oikeamieliset. Et sillä sanassa myös luvataan siitä, että Herra pitää huolen, Herra antaa teille sen, jos te annatte Herralle mahdollisuuden. Meidän yksi päämäärä on täällä. Kilvoit. Niin kuin Paavali sanoi, että kilvoitelkaa. Tämä on juoksukilpailu. Ottakaa tämä elämä juoksukilpailuna sinne, että se ikuinen elämä alkaa ilman sairauksia, ilman rahahuolia, ilman mitään maallista painetta. Saamme elää, missä ei ole yötä, ei itkua, ei hammasten kiristystä. Saamme mennä semmoiseen paikkaan, missä paratiisiin, missä elämä on täydellistä. Mutta se tässä ajassa tarkoittaa sitä, että meidän on kilvoiteltava perille. Me ei saada kulkea niin sanottua toista evankeliumia myöten, missä helpotetaan sitä elämää. Että jos sinä olet kerran tullut uskoon, niin se riittää. Se ei riitä, vaan se on joka päivä kilvoiteltava sinne perille. Ja niin kuin tuossa Luukkaan evankeliumissa 13. luvussa kerrotaan siitä, että miten on se ahdas ovi, mikä vie pelastukseen. Eli 13. luku ja 23. jae siitä eteenpäin. Joku kysyi häneltä, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Mutta hän sanoi heille, kilvoitelkaa päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta, sillä monet, minä sanon teille, yrittävät päästä sisälle, mutta eivät voi. Kun talon isäntä on noussut, sulkenut oven, te jäätte seisomaan ulkopuolelle ja alatte kolkuttaa ovea sanoen, Herra, avaa meille, mutta hän vastaa teille, en tunne teitä, enkä tiedä, missä olette. Silloin te alatte selittää, että me söimme ja joimme sinun kanssasi, sinä opetit meidän kaduillamme. Mutta hän sanoo, en tunne teitä, enkä tiedä mistä olette. Menkää pois minun luotani, te kaikki vääryyden tekijät. Siellä on itku ja hammasten kiristys, kun näette Abrahamin, Iisakin, Jaakobin ja kaikki profeetat Jumalan valtakunnassa, mutta huomaatte, että teidän itsenne on heitetty ulos. Eli jo Jeesus kertoo siitä, että se ei ole helppo tie päästä Jumalan valtakuntaan.
Se vaatii sen, että sydämestä annetaan 100% sille toteuttamaan Jumalan tahdon mukaista elämää. Ja Ja se, minkä tuo Jumala antoi meille päätehtäväksi, tai Jeesus, kun hänet oli ristiin naulittu ja oli noussut ylös, mutta tuli vielä tervehtimään ja kertomaan, todistamaan sanansa todeksi opetuslapsilleen, niin hän kun oli jättämässä heitä siunaamassa heitä ja erkani siitä taivaaseen, niin hän vielä sanoi heille Luukkaan evankeliumin 24. luku ja 46. jae. Ja hän sanoi heille, näin on kirjoitettu, Kristuksen tuli kärsiä ja kolmantena päivänä nousta kuolleista. Ja parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessään kaikille kansoille alkaen Jerusalemista. Minä lähetän teille sen, minkä minun isäni on luvannut, mutta pysykää te tässä kaupungissa, kunnes teidät puetaan voimalla korkeudesta. Elikkä täällä tässä Jeesus kieltää Jeesuksen markkinoinnin maailman kanssa. Me emme saa Jeesusta markkinoida torilla sillä tavalla, että niin kuin mitenkään muuten kuin totuuden sanoilla. Ja tässä niin kuin tämä 49 jää täällä, että minä lähetän teille sen, minkä minun isäni on luvannut, mutta pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidät puetaan voimalla korkeudessa. Tämä tarkoittaa sitä, että kun me tullaan uskoon ja lähdetään elämään Jeesukselle, niin Herra antaa voiman ja suunnan, mihin teidän pitää mennä. Älkää lähtekö omassa lihassaan tunkeilemaan, hyökkäilemään, tekemään, tulemaan, mänemään. Koska Herra tuo teille sen, että mitä se haluaa teidän tehdä. Herra ilmoittaa teille, mihin teidän pitää mennä, mitä tehdä. Ja se, että miten se ilmoittaa, niin hyvin usein sanan kautta. Eli Jumalan sana on se, että mistä te löydätte sen totuuden. Jumala on antanut erilaisia armolahjoja, on tiedon sana, on profetoimisen lahjoja, on kaikkia. Ne on toimivia ja ne on oikein kiitos ja ylistys Herralle siitä, että me ollaan saatu niitä seurakunnan rakennukseksi. Mutta jokainen profeetti ja jokainen puhe, myös minun puhe, pitää kaikkien koetella. Jokainen profeetia pitää koetella. Se ei välttämättä ole Jumalan sanaa, mutta se voi olla semmoinen, minkä Jumala on sanonut ja antaa niin kuin, kirkastaa asioita, auttaa hyväksymään asioita, määrää suuntaa, mutta kaikki pitää koetella Raamatulla. Jos profeetia ei kestä Jumalan sanaa, niin silloin todennäköisesti se kyseessä ei ole Jumalan sana, vaan se on silloin ihmisen suusta tuleva lihallinen profeetia. Mutta katsotaan, mitä Jaakobin kirjeessä sanotaan maailman ystävyydestä. Ja mennään, mennäänpäs kuitenkin tuonne Johannekseen. Ensimmäinen Johanneksen kirje ja toinen luku. Jakeesta 15 eteenpäin. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. Jos joku rakastaa maailmaa, isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mikä on maailmassa, on lihan himo, silmien halu ja elämän korskeus. Se ei ole isästä, vaan maailmasta. Maailma katoaa himoineen, mutta joka tekee Jumalan tahdon, pysyy iäti. Ja siitä mennään vielä jakeeseen 27. Mutta mitä teihin tulee, se voitelu, jonka saitte häneltä, pysyy teissä, ettekä te ole kenenkään opetuksen tarpeessa. Hänen voitelunsa opettaa teitä kaikessa, ja se opetus on totta, eikä valhetta. Niin kuin se on teitä opettanut, niin pysykää hänessä, eli Jumalan sanassa. Eli tämä on se, mistä kuka opettaa teitä, kun mennään rukouksen kanssa Raamatun eteen, niin on halu lähteä elämään sitä uskoa todeksi, mitä Jeesus on se meille halunnut. Nykypäivänä
on huomannut, pistänyt semmoisia asioita merkille ja on saanut se minun hankala luonne tullut siinä esille, kun sitten on huomannut sitä, että myös uskovien keskuudessa, kun työkseni tekee semmoista työtä, missä on suurin osa ihmisistä on päivän aikana ei-uskovaisia ja joudut menemään heidän eteen ja he tietää, että tällä miehellä on tämä uskossa, niin sitten kun elät ihmisten kanssa, millä on uskovaisista, mä en itse asiassa tiennytkään ennen tätä vuotta, minkälainen ajatus ihmisillä uskovaisista ihmisistä. Ja minua toisin sanoen välillä aina hävettää se, että meidän tehtävä kuitenkin on kirkastaa Kristusta täällä. Mutta sitten minkä takia uskovien keskuudessa on riitaa? Minkä takia on kateutta? Minkä takia uskovat varastaa toisiltaan? Miksi ne antaa väärän todistuksen toisesta? Tätä minä olen miettinyt ja minulla on semmoinen polte sydämessä, että mä en voi pitää enää suuta kiinni niistä asioista. Ja se ei ole raamatullista. Niin kuin ensimmäisessä korintolaiskirjeessä sanotaan, 3. luvussa siitä, että kun ollaan Jumalan työtovereita, niin Paavali kirjoittaa korintolaisille 3. luku ja 1. jakeesta eteenpäin. Minä en voinut puhua teille, veljet, niin kuin hengellisille, vaan niin kuin lihallisille, niin kuin pikkulapsille Kristuksessa. Juotin teille maitoa, enkä antanut vahvaa ruokaa, sillä sitä ette olisi kestäneet. Ette kestä sitä nytkään. Sillä te olette yhä lihallisia, kun keskuudessanne on kateutta ja riitaa. Ettekö silloin ole lihallisia ja vailla niin kuin ihmiset yleensäkin? Tämä on niin selkeää Jumalan sana, että monesti uskovat turvaa siihen, että pitää antaa anteeksi. Totta kai pitää antaa anteeksi. Aina pitää anteeksi, vaikka toinen sortaisi millä tavalla, että me ei saa antaa katkeruuden jyvää ruveta kasvamaan. Tai että se katkeruus pääsisi meissä itämään. Aina pitää antaa anteeksi. Mutta se, että silloin ei ole Jumala matkassa, jos sillä kyseessä on riitaa, kateutta, ylipäätään näitä, mikä liittyy maailmaan. Se ei ole Jumalan valtakunnassa. Ja silloin kun tehdään Jumalan valtakunnan työtä, niin pitäisi huolehtia, että se oma tontti pysyy semmoisessa. Jos huomaa, että ei voi asioihin vaikuttaa, niin joskus on hyvä nostaa kytkintä ja tehdä pesäeroja. Sanoa, että mä en halua olla mukana tässä toiminnassa. Että kuitenkin on kokenut sen itse niin tärkeäksi sen, että mikä oli tuossa Matteuksen evankeliumissa 7. luvussa se, että ei jokainen, joka sanoo Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan. Eli se on niin selkeästi jo sanottu, että synti ei pääse sinne. Mutta synnittämiksihän myö ei tulla, korostan sitä. Mutta Jumalan tahdon mukainen elämä, Jumalan rakkauteen, meno, että me rakastetaan Jumalaa kaikesta sydämestä, kaikesta sielusta, kaikesta. Jumala ohjaa meitä. Se ohjaa meitä parannuksen paikalle. Se ohjaa meidän elämää sille, että meitä ei haittaa ne lihahimot. Niin kuin mä oon saanut ihan ihmetellä ja käsitellä sitä, että miten on mahdollista, että ennen, sanotaan 3-4 vuotta sitten varsinkin minun elämässä, mitkä asiat hallitti minun elämää, mitkä piti irti minut Jeesuksesta. Minä ajattelin, että mä en saa ikinä käydä kapakassa, mä en saa tehdä juoda alkoholia, mä en saa pitää enää hauskaa. Minun motto oli se, että ilo ilman viinaa on teeskentelyä. Ja nykyään se on sitä, että ilo ilman Herraa on teeskentelyä. Kaikki niin kuin alkoholi, huumeet, muut, niin se on valhetta. Se on vaan hetki ollaan niin kuin mukavasti, mutta koko ajan vajotaan sinne syvemmälle. Että Herra vapauttaa ja Jumalan mielen mukaan, kun pyrkii elämään. Minä en halua nostaa itseäni korkealle. Minä olen syntisistä varmaan suuri. Mutta se, että minun pitää puhua näistä asioista, niin silloin se myös puhuttelee minua itseäni siinä, että on pyrittävä siihen, että Herra saa johtaa. Mutta Jumala on hyvä. Se ei ole se on suuressa armossaan antanut meille pelastusmahdollisuuden. Mutta me itse ihmiset täällä tehdään se valinta, missä me halutaan viettää iäisyys. On 2 vaihtoehtoa, on taivas tai helvetti. Meidän pitää täällä tehdä se valinta. Meidän pitää taistella perille. Ja minä haluan olla siellä. Minä haluan teidän jokaisen nähdä siellä joskus. Ei tiellä uskalla hyvä, että ulos uskallat mennä, että mitä siellä tapahtuu.
Siellä ei ole enää pelkoa, siellä ei ole mitään. Paavoli kehottaa, että jaksakaa vielä tämä hetki. Jos mietitään, että eihän ihmiselämä täällä kuin maksimissaan 120 vuotta, minkä Jumala on luvannut. Nykypäivänä en tiedä mikä on ihmisen keski-ikä, mutta se ei ole, se on alle 100 vuotta kuitenkin. 80-90 väliin nykyään ihmiset elää aika pitkäikäisiksi. Niin se on lyhyt aika iäisyydestä, jos ajatellaan, mikä ei lopu koskaan. Jos vaikka saunan lämmittää 120 ja on semmoinen kiuas, missä ei mistä ei tehot lopu ja koko ajan heitellään löylyä, niin kuka haluaa ikkuisuuden siellä olla? Vai haluaa mennä parvekkeelle jäähyttelemään sitten, missä ei ole tuskaa? Aamen.